Vestellin biopuhdistaja on suunniteltu kodin harmaiden jätevesien puhdistukseen niin omakotitaloissa kuin mökeilläkin. Harmaat vedet puhdistetaan yhdessä säiliössä, ilman saastussäiliötä tai erillistä kenttää. Tuotteesta on saatavilla kahta eri kokoa, yhdestä viiteen sekä yhdestä 10 henkilön talouksiin. Harmaa jätevesi sisältää vain vähän ravinteita, mutta kuitenkin paljon vesistöissä happea kuluttavaa orgaanista ainetta. Huippupuhdistustulosta tavoiteltaessa puhdistusteknologiassa tärkeimpinä asioina nousevat esiin hapetus, suuri tilavuus sekä mahdollisimman hitaan veden nopeuden kautta saatava tarkka erottelu. Biopuhdistajan rakenne varmistaa pienen veden virtausnopeuden ja sillä varmistetaan tarkka erottelu sekä pitkä tyhjennysväli. Biopuhdistajassa hapetus tehdään koneellisesti mikrokuplia tuottamalla biomoduuleihin ja näin päästään korkeimpaan puhdistustasoon. Biopuhdistaja menee tontilla pieneen tilaan, koska se ei tarvitse erillistä kenttää peräänsä, vaan puhdistettu vesi voidaan ohjata suoraan avoojaan tai kivipesään. Biopuhdistaja on valmis kokonaisuus ja sen osalta asennus on valmis muutamassa tunnissa. Betonisen rungon ansiosta ei tarvita erillistä ankkurointia ja se on turvallista asentaa haasteellisiinkin olosuhteisiin. Biopuhdistaja soveltuu asennettavaksi lähes kaikille tonteille, koska tulevan ja lähtevän viemärin korkeusero on vain 5 senttiä. Asennuksen jälkeen näkyviin jää vain hyvin muotoiltu kansi. Biopuhdistaja on hyvin yksinkertainen ja se ei tarvitse lisättäviä kemikaaleja tai vaihdettavia suodatinmateriaaleja toimintaansa. Asiakkaana sinun ei tarvitse tilata kalliita huoltoja, vaan huoltotoimenpiteenä on tyhjennys kerran vuodessa. Kaksoisviemäröinnin yhteydessä samalla kertaa voi tyhjentää WC-vesille tarkoitetun umpisäiliön. Korkeamman puhdistustason, varman toiminnan ja yksinkertaisen käytön ansiosta 96% biopuhdistajan tämänhetkisistä käyttäjistä suosittelisi tuotetta myöskin tuttavilleen. Ja biopuhdistajaan pääsetkin tutustumaan tarkemmin osoitteessa vestelli.fi.